Hyvää iltaa ja tervetuloa. Tämä on 100 vuotta vanha rock'n'roll-bändi. Yksi viikko, yksi bändi, yksi kappale, yksi keikka. Kappale vuosisadalle. Hyvää antifestivaalia. Meillä on 12 henkilöä bändissämme. Hurraa!
shaky. I'm 76 and still can't get no chicks. Ja Väinö! 88 luodukan meren randomin, niin kasvojen kovio priaa. Ja nyt vähän matematiikkaa. Johanna. 38. Plus Reija. 55. On yhteensä 90.